No, perché me ne ecco. Uyuma. Clitto la mombale. Ehi, se toime. Juhun. Ei, Jokainen nyt. se toimi. En kokeile. Nämä näen tän hyppien. Pup. Pup. Te saan niitä tuhottua. Mä saan. Max Derek. Oota. Pystyykö nää? Sehän on tippumassa. No. Ei. Ole hiljaa. Se on päällä. Missä? Mitä pitää tehdä? Tää. No se on mini. Oh, tapossa niitä, niin mä täytän. Oi, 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 oi. Oota. Siis, ah, tuonne. Sitten. Siis, oota. Sun pitää, eikö sun pitää mennä enää siihen? Eikö sun pitää mennä tuohon? Me siihen. Ei, kun mä en oo se tyyppi. Sä oot se. No, vähän tyyppiä. Ei kun... No niin, vihdoin. Toi se viime jäbän se paikka, missä se hengää. Täydet elämät sinne. Täydet elämät sinne. Noin. Ne. No läks direkt. Niin. Om. Fokus. No niin. Boss fight. Oi. Se on liila tuolla. Stinko place. Stinko place. Niin. Mua ei voi kontrolloida. Herää! Mun tyyppi vähän huono. Bebebe. Ai, pena.
Mulla se ei toimi, jos mä menen tähän. Mitä sä teit, että sä... Mitä sä tee? Et sä pääset tuohon. Pitää mennä noitten ympyröiden sisälle. Mähän oon siinä. Niin, mut yks jää. Niin, mit tohon missä mä oon? Mä oon siinä ympyrän sisällä. Sun pitää tehdä, että mä en osaa. Mutta jokeri ei kyllä haittaa yhtään mikään. Me kannattaa Lex Luthor mennä. Se vaan pyöri. Niin. Musta, että me siirrät vielä kuvataan. Tuolta se Flashin ääni kuulosti. Sattui Batman. Niin ei saa asua noihin. Oi, täällä on sinisiä vähän. Saat minikitin, sä menet edellä. Sinne menee Eiffeltorni.